Mulla itellä nyt on sitä, että kun käyttää aika paljon somea, niin sinne on ilmestynyt erilaisia feikkiprofiileita, missä on käytetty mun kuvia, nimeä, jotain tietoja, mitä on saatu. Sitten tietenkin mun aviomies Christian, hän pelaa jääkiekkoa ja on pelannut ulkomailla paljon siellä. Kun muutti sitten Ruotsista takaisin Suomeen, niin tuli vaan ilmoitus, että joku on tehnyt muuttoilmoituksen hänen puolestaan ja yrittänyt sitä kautta sitten kalastella niin kuin muita tietoja niin, että olisi sitten luottokortteja ja muita tilejä avannut hänen nimissään. Ja oletko sä kuullut ID-turva-alarmin palvelusta? No nyt on. Nyt on? Kyllä, joo. Olisikohan syytä niin ottaa tämmönen aktivointi? Olen erittäin vakuuttunut, että kun tämmönen on kerta olemassa, niin ehdottomasti tarvii olla. Siis nykypäivänähän me kaikki jaetaan tietoja myös sain somessa niin kuin ihan silleen tosta noin vaan menemään, ja voin vaan kuvitella, kuinka helppo on joutua omat henkilötiedot jonkun väärän ihmisen käsiin, niin ehdottomasti haluan itselleni ID-turvan. Tilanne näyttää tosi hyvältä, kaikki on vihreätä. Sitten jos ja kun rupeaa tapahtumaan, niin tulee hälytys sekä tekstarina että sähköpostiinkin ja värikki vaihtuu. Eli jos on kohonnut riskitaso, niin ensin keltainen ja sitten tulee punaista. Okei, mielenkiintoista. Ja sitten jos mulla tulee paniikki, niin mä soitan teille. Soitat meille 24/7. Tämä selvä.